vanhoja taloja. Äiti on lapsellinen Ruotsissa. Se on Ville-Pekka äitillesi. On. Joku nyt on remmu tässä. Mutta Savi on. Glänsikä remmu tässä, kun remmu on kyllä. Vielä näin lähellä. Mikä maa tää? Ai mikä saari? En tiedä minkä nimi on paikka. Sitten mun paikka tässä on kuulutus. Oikealla puolella. Vasen. Se on Kurrusuoria. Se niinku kaikki talot on tässä rannassa. Äiti. Niinku kaikki talot on tässä rannassa. Nyt on autot on rannassa. Lossilla varmaan. Vai äiti mene, onks tää mannerta? Missä? Ai toi, korkea. Niin. Toi. Those two are like the stuff that they are lossi. There, see. Antti olisiko niin joskus on kilitsi, mutta aloitit semmoisen, kun ei tänne tulla auton kanssa. Niin se Jäillä. Häh? Jäillä. Tuosta Vihreän yli varmaan voi tulla Ruotsista. No joo, no ei ihan. Niin. Mutta on mäkin ajanut joskus Turusta niinku melkein Ahvenanmaan saakka. Tietä pitkin. Tai itse rymättömästi. Missä nämä? Ei niitä on varmaan ollut 2 semmoista talvea, jotka on päässyt muualle. Elapa isoja laita. 40 vuoden. No joo. Montaa. Mä keltaisen. No toi, onks teillä miten Ahvenanmaa? Niin. Tossa on isot lossit. Kato. Kiva se lossi. Ei sinne kato lossi. Mä oon kalastus. Ei. Onpa. Tai 3. 2. Anna jos toinen sanoo. Oliko sun punainen kassi? Näin tuolla kaiteen puolella näin. Sä kävelit näkyvään. Sä menet siinä reunassa, niin siellä kassia. Ei. Joo. Se nytkin jos jotain vähän hienoa.